Kuolleet muurahaiset. Jännitysromaani. Ensimmäinen luku. Suomessa. Nainen ajatteli sanoja ja sitä, miten ne olivat muovaneet hänen mieltään. Tunkeutuneet sisään kuin pienet loiset tai madot. Ne olivat tulleet hänen vartalonsa vieraaksi pyytämättä, lupaa kysymättä ja hänen tietämättään. Ne olivat sanoja, jotka muodostuivat kirjaimista, jotka joku oli ajatellut, kirjoittanut yksi kerrallaan ja sitten lähettänyt ne hänelle. Aluksi niissä ei ollut voimaa, vaan ne olivat tuntuneet kevyiltä, lapsellisilta ja sitten vähämielisiltä, kunnes ne olivat alkaneet tuntua julmilta ja väkivaltaisilta. Hiljaa ne olivat alkaneet kasvaa ja vaikuttaa häneen kuin myrkky, jota hän ei tiennyt nauttineensa, tai kuin suolistomato, joka söi pois positiiviset kirjaimet, sanat ja